Moi, mä oon Joonatas Lotte. Tänään lähdetään työstämään soosin täysmajoneesista erilaisia dippejä. Seuraavaksi lähdetään sitten tekemään majoneesidippi sitruunasta, tillistä ja parmesaanista. Eli tosiaan tänne kun lisää sitruunamehua, niin veikkaan, että ei hirveästi tapahdu mitään koostumusmuutoksia tähän majoneesiin. Eli majoneesi kulhoon. Mun mielestä aina hyvä laittaa joukkoon sitruunan kuorta, sillä se antaa paljon tätä sitruunan raikasta makua sinne ja aromeja. Ainakin rakastan sitruunan kuorta ja sen makua. Sitten tietenkin halutaan lisää happoa tähän, niin myös joukkoon sitten sitruunamehua. Kannattaa käyttää siivilää, ettei tule noita siemeniä joukkoon. Asiakkaat valittaa sitten. Nostetaan se siihen ja sitten leikataan, hienonnetaan hieman tilliä mukaan. Tuoretta tilliä hyvä käyttää, mutta jos tahtoo käyttää kuivattua tilliä, niin miksipäs ei. Ne sinne joukkoon. Sitten raastetaan vielä parmesaanit tänne. On mukaan niin paljon kuin tahtoo ja tämähän toimii vallan mainiosti vaikka simppukoitteen kanssa tai ranskalaisdippinä. Vähän saa työstää, että saa sen nesteen sinne joukkoon, mutta tosiaan ei aiheuta minkäänlaista ongelmaa tähän koostumukseen. Maistetaan. Erittäin hyvä. Näillä mennään.